Ilma on kuin morsian, kun väliovet saapuu. Sieltä he tulevat. Tervetuloa. Moikka vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan Camp Harjula -vlogia. Tässä jaksossa puhutaan väliovista ja käydäänkin itse asiassa aivan ensimmäisenä hyvän ystäväni Outin kotona. Nimittäin kävi niin kivasti, että päädyttiin valitsemaan tismalleen samanlaiset väliovet. Mitä Outi on ovista mieltä? Käydään kysymässä. Tervetuloa mukaan. Moikka Outi. Moikka. Hei, kiva päästä tulemaan. Hei, ihan mahtavaa oli tulla ja nyt olisi kiva kuulla, mitä olet tykännyt näistä väliovista. Meillähän tulee samanlaiset. No kyllä täytyy sanoa, että me ollaan oltu tosi tyytyväisiä, että tämä väri ensinnäkin, joka oli meidän ykköskriteeri tässä valinnassa, niin nämä on tosi raikkaat, puhtaan valkoiset ovet. Ja sitten ihan lapsiperheessä niin nämä tiivisteet, mitä tänne on lisätty, niin ne on kyllä osoittautunut tosi hyviksi. Just sen takia, että pitää sitten vähän paremmin ääntä. Joo, ja ei klonksuja kolise, kun pistää oven kiinni. Koitapa laittaa kiinni. Joo. Ai vitsi. Mä niin odotan, että päästään meillekin asentamaan näitä. Ja sitten toi itse asiassa toi puhtaanvalkoinen värisävy, niin se saatiin suoraan sieltä tehtaalta. Joo, se oli oikeastaan meidän ykköskriteeri, kun me näitä ovia valittiin. Niin tosiaan Archwood, no ensinnäkin suomalainen yritys, joka on meille tosi tärkeä, mutta että sitten he ei ottanut mitään lisähintaa tästä maalauksesta. Parastahan tässä on se, että myös nämä karvit tulee sieltä samalta tehtaalta Kuortaneelta. Ja ne on kaikki sävytetty tähän puhtaan valkoiseen. Mallejahan Archwoodilla oli tosi paljon erilaisia, mutta että me ihastuttiin tähän pelkistettyyn tyyliin, niin kuin teki. Joo. Tulee samanlaiset ovet, niin nämä mun mielestä sopii hyvin, kuitenkin kyseessä on moderni kivitalo, niin sopii hyvin tähän henkeen. Kiitos hei tosi paljon Outi, että pääsin moikkaamaan sua. Joo. Ja kiva nähdä, että täällä on ovista tykätty. Kiitos, me ollaan tosi tyytyväisiä. Kiitos tosi paljon Outille. Ja nyt ollaan takaisin täällä Camp Harjulassa ja kurkataan, miten täällä asennukset etenee ja lisäksi, minkälaisia muita ovia ollaan tänne valittu. Asennukset on lähtenyt mukavasti käyntiin ja täältä lähtee sitten karmit liikkeelle ja ovet pikkuhiljaa paikoilleen. Siinä vähän mallaillaan karmeja ja kiinnitellään ovea paikalleen. Täälläkin on nyt väliovet kaikki ihanasti asennettu paikoillaan. Kahvatkin on suurimmalta osin jo kiinni ja olen kyllä tosi iloinen ja tyytyväinen myös näihin puhtaanvalkoisiin oviin. Ja tyyli on tämmöinen aika yksinkertainen. Malleja olisi ollut tosiaan vaikka mitä, mutta päädyttiin näihin samanlaisiin oviin. Ja kahvoja nyt voi valita jokainen, mitä itse lystää ja haluaa. Niitä on liikkeet pullollaan. Itse halusin tämmöiset vähän matta. Hopeiset. Ja näiden ovien lisäksi päädyttiin valitsemaan myöskin vielä vähän maitolasisia ovia ja desibeliovia. Käydään kurkkaamassa, miltä nämä näyttää. Siellä vähän koneet pauhaavat, mutta kun laittaa tämän äänieristysoven kiinni, ääni jää sinne oven taakse. Tämmöinen desibeliovi on hyvä valinta esimerkiksi juuri tekniseen tilaan. Ja käytännössä tämä ovihan ei ulkoapäin näytä mitenkään erilaiselta kuin muut väliovet, vaan se on sisällöltään paksumpi ja eristää ääntä paremmin. Ja kuten tästä näkyy kuvasta, niin tuplatiivisteet menee siinä oven reunassa. Ovi on myös paljon paksumpi kuin tuo normaali väliovi. Erittäin tukeva vaihtoehto desibelioveksi. Ja kellarista löytyy myös sitten pinta-asennettu liukuovi. Näitähän oli myös erilaisia siellä mallistoissa, mistä valita, mutta itse päädyin tähän hyvin yksinkertaiseen samantyyliseen lookinkin kuin noin muut väliovet. Yksinkertainen, puhdasvalkoinen ja maitolasinen liukuovi tuo ihanasti valoa tuonne puhutilaan. Ja liukuovi toiselta puolelta. Ja täällä kellarin suihkutilassa on myöskin maitolasinen ovi, joka tuo ihanasti valoa tänne suihkutilaan. Ja tämä ovi on sitten kosteusmaalattu kosteusmaalilla ja soveltuu siis kosteisiin tiloihin, jos näin voi sanoa. Ja siis aivan ihana, samantyylinen kuin toi liukuovi, mutta nyt vaan normiovena. Tosin lukko näköjään vielä puuttuu. Ja suihkunovi toiselta puolelta kuvattuna.
Myös ovien kätisyyttä kannattaa pohtia jo hyvissä ajoin. Sitten kun ovia tilataan, niin se pitäisi olla tiedossa. Ja ovien asentajalle kannattaa merkata siihen pohjakuvaan ovien kätisyydet, niin varmasti tulee sitten asennettua oikein. 3 viikkoa tilauksesta ja ovet olivat tontilla. Sen jälkeen niitä pääsi asentelemaan ja nyt on kaikki ovet asennettu. Mä oon tosi iloinen ja tyytyväinen. Toki nyt kun ovia katsoo, niin ne peitelistat ja jalkalistat vielä puuttuu. Täytyykin niitä lähteä seuraavaksi metsästämään. Mutta kiitos jälleen sun seurastasi. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!